Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa on tämmönen blogivideo. Muistatte tätä kanava, kommentoida ja tykätä. Ja mennään itse videon pariin. Tässä videossa menen Helsinkiin tonne kamppiin. Rautatietorilta eli päärautatieasemalta. Mennään videon pariin. Unohdin sanoa, että tuolta kotiasemalta siis menen. Ja sitten menen Rautatietorille ja sitten kamppiin. Keskustaan. Sieltä sitten mä menen kamppiin ratikalla tai metrolla. Nyt se meidän juna taitaa tulla. Tässä kulkee VR-junia myös. Tää on Piteenmäen. Tällä hetkellä mä asun Piteenmäen. Näitä ajaa VR, näitä junia. Lähiön on lentoasema. Lähtevät Närtågen till flygplatsen avgår från Storflyg. Nimen asema ennen maatunnusoperaus. Sista stationen före A. Last station before Surf A. Tässä videossa kuuluu näitä asemia ääntä. Eli sitten tietää, että missä on sillä hetkellä. Tässä mikissä on aika huono ääni. Ja on aina isonta tätä editointihommassa kun jälkiäänitä. Pitäisi varmaan ostaa uusi mikki. Sitä ääni näytyy isonen ja ei kuulosta hassulta mun ääni. Semmoiselta matalalta tai semmoista erilaiselta. Mun ääni on tätä mikki vanhaa. Mitä mä jälkeen niitä kuulostaa liian hiljaisesta ja liian matalalta. Tää mikin ääni, mikä ulos puhelimessakin on ainakin paljon parempi ääni kuin tässä. Pitää varmaan ostaa uusi mikki jossakin vaiheessa. Joo, mennään itse videon pariin. Pasila. Pyy. Tuossa näkyy VR-juna, mikä menee tonne ympäri Suomea. Se on Intercity varmaankin. Aika hieno tuo VR kyllä on.
Linnanmäki, semmonen huvipuisto. Mä en oo ikinä käynyt siellä, mutta on se aika hieno, kun on nähnyt noita videoitakin siitä. Salmi Helsingin päärautatieasema. Ja lentääntieessä tuossa taas. Toinen VR, alkuperäinen juna. Tuolla on VR:n työntekijä. Se on varmaan tullut jostakin junasta tai tarkastanut lippuja tai jotakin. Siellä on tommonen liivi tai tommonen takki. VR. Täällä on poliisiauto. Se on varmaan, koska täällä on joku tuollainen mielenosoitus, kuuluu semmoista ääntä torilla. En tiedä onko se sen takia. Muuten vaan, tai en tiedä tarkkaan sitä. Ne varmaan kattoo ympärillä, että mitä täällä tapahtuu. Toinen poliisiauto. Ne on varmaan jotakin varten täällä pyörii. Nyt ollaan sitten niin täällä Rautatien torilla, eli päärautatieasemalla. Siellä näkyy nuo patsat. Ja tuossa on ratikka ihan perässä. Ja täältä se lähtee sitten ympäri Suomea tältä Rautatien torilta. Nuo junat. Just tulin tässä niinkö ratikasta pois. Tuossa on aika vanhan näköinen ratikka, se on varmaan jostakin 1900-luvulta tai 2000-luvun alusta.
Siinä on vähän uudempi ratikka. Kohta ollaan Kampin kauppakeskuksessa. Tuossa näkyy jo Kamppi. Nyt ollaan Kampin kauppakeskuksessa, mutta mulla loppuu akku tästä, niin en pystynyt kovin paljon kuvaamaan tällä reissulla. Mutta varmaan tää tulee jatkossa toivottavasti. Pitää katsoa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Muistattelet kanavaa ja kommentoida ja tykätä. Kommentoi vaikka mitä tykkäät ja mitä haluaa sanoa. Ja mennään taas sitten ensi videon merkissä. Se on tällä kertaa moi!